No niin, eipä ole yhtään kosmologia. No, ainakaan minä en ole kuullut, että olisi tullut julkisuutta yksikään kosmologi myöntämään, että te ette ymmärrä mitenkään mistään mitään, että miten se maailmankaikkeus toimii. Ja minä lupasin tämän protestin aloittaa, ja se alkaa nimittäin. Se on just alkanut, ja tässä niinku kumotaan tätä ainetta. Ja, eli ei mitään nälkälakkoa, vaan ihan suomalainen, itä-suomalainen protesti. Joka päivä minä tulen haastamaan teet. Ja tätä riittää. Eli vielä on aikaankin tuossa, niin mikä oli se pointti? Eli kosmologi, yksi heppu pitää tulla julkisuuteen myöntämään tämä tosiasia, että te ette niin kuin ymmärrä höykäisen pöläystäkään, että mikä tämä juttu on, tämä lainamaan avaruus. Ette pysty kuvailemaan sanoen, ettekä visuaalisesti, mitä tapahtuu lainamaan avaruudelle silloin, kun se metrinen koordinaatio kasvaa. Te vaan höpötätte tätä.